Tervehdys kansallisesta audiovisuaalisesta instituutista. Mä olen Ella Airola ja tässä on mun kollegani Julia Alajärvi. Hei vaan! Kahdessa erillisessä videossa me esitellään sinulle yhdenvertaisen medialukutaidon suunnitteluperiaatteet. Suunnitteluperiaatteet toimivat tarkastuslistana ja auttavat sinua pohtimaan ja löytämään keinoja oman toiminnan kehittämiseksi. Videoiden aikana esittelemme sinulle reflektoivia kysymyksiä, jotka auttavat tarttumaan periaatteisiin. Tällä videolla läpikäymme seuraavat suunnitteluperiaatteet. Selvitä ohjaavat linjaukset ja suunnittele toimintaa niiden mukaan. Reflektoi omaa toimintaasi, asenteitasi, osaamistasi ja kehittämistarpeitasi. Tarkastele resursseja ja suunnittele mediakasvatus niiden puitteissa. Tee yhteistyötä mahdollisuuksien mukaan. Käytä yhdenvertaisuutta tukevia sisältöjä ja materiaaleja. Selvitä ohjaavat linjaukset ja suunnittele toiminta niiden mukaan. Mediakasvatukseen ja yhdenvertaisuuteen liittyen on useita erilaisia lakeja ja muita linjauksia. Käytännön toimintaa ohjaa myös useat erilaiset suunnitelmat. Pohdi, mitkä näistä ovat työyhteisösi toimintaa velvoittavia ja mitkä toimintaa ohjaavia. Kun kehität toimintaa, ota huomioon olemassa olevat linjaukset ja suunnitelmat. Jos sinulla on mahdollisuus vaikuttaa oman organisaatiosi suunnitelmien sisältöihin, pyri kehittämään niitä yhdenvertaisuus paremmin huomioivaksi. Aseta mediakasvatustoimintaan sekä pitkän että lyhyen tähtäimen tavoitteita linjausten ja suunnitelmien pohjalta. Tee näkyväksi tuottamiesi ja käyttämiesi mediakasvatusmateriaalien suhde sitä ohjaaviin linjauksiin. Myös organisaationne viestintäsuunnitelma on tärkeä. Pyri kehittämään sitä yhdenvertaisuutta tukevaksi kertyneisiin kokemuksiin perustuen ja suunnittele viestintää sen mukaan. Reflektoi omaa toimintaasi, asenteitasi, osaamistasi ja kehittämistarpeitasi. Reflektiivinen työote on syklinen, toistuva prosessi muun työn ohella. Suunnittele toiminnan sisälle paikkoja, joissa voit reflektoida omaa toimintaasi, asenteitasi, osaamistasi ja kehittämistarpeitasi. Pelkkä reflektointi ei kuitenkaan vielä johda muutokseen, vaan se vaatii reflektion tulosten viemistä käytäntöön. Milloin omassa työssäsi voisi olla mahdollisuus reflektiolle tai oman osaamisen ja asenteiden kehittämiselle osana mediakasvatustoimintaa? Huomioi kasvattajan vastuu mediakasvatustoiminnassa ja peilaa sitä ohjaaviin linjauksiin sekä sukupuoli- ja normitietoiseen lähestymistapaan. Omalla toiminnalla ja esimerkeillä on vaikutusta yhdenvertaisen medialukutaidon edistämisessä. Mediakasvattajana ole avoin kohtaamiselle ja keskustelulle sekä erilaisille näkökulmille. Reflektoi tuottamiasi ja käyttämiesi materiaaleja ja pohdi, käyvätkö toiminnan arvot niistä ilmi. Ovatko vanhat materiaalit ajan tasalla? Materiaalien tuottajana ja viestijänä reflektoi omaa toimintaasi kuvaston ja aiheiden valitsijana sekä näkökulmien ja henkilöiden esiin nostajana. Tarkastele resursseja ja suunnittele mediakasvatus niiden puitteissa. Pyri varaamaan riittävästi resursseja työn toteuttamiseen. Tarvittaessa etsi mahdollisuuksia lisätä niitä. Miten teidän työyhteisön näkökulmasta voisi yrittää lisätä resursseja? Älä kuitenkaan välitä liikaa olemassa olevista resursseista, vaan anna mennä ja kokeile rohkeasti. Mediakasvatuksen ei välttämättä tarvitse olla omaa erillistä toimintaansa, vaan voit pyrkiä integroimaan sitä muuhun, jo olemassa olevaan toimintaan ja eri teemoihin. Myöskään yhdenvertaisuutta rakentavan viestinnän ei tarvitse olla irrallista muusta viestinnästä. Mediakasvatus ei aina vaadi digitaalisia laitteita tai verkkoyhteyttä, vaan sitä voi toteuttaa myös perinteisiä mediamuotoja hyödyntäen. Jos digitaalisille laitteille on tarve, mutta niitä ei ole saatavilla tai niihin ei ole pääsyä,
hyödynnä laina- tai yhteiskäyttölaitteita tai ole luova ja tee välineitä itse. Aina ei tarvitse käyttää resursseja uusien materiaalien tuottamiseen. Voit soveltaa ja kierrättää olemassa olevia materiaaleja eri tarkoituksiin ja eri kohderyhmien kanssa hyödynnettäväksi. Yhteistyö toisten organisaatioiden kanssa voi mahdollistaa toiminnan ja materiaalituotannon pienemmillä resursseilla. Seuraavaksi syvennymme yhteistyön mahdollisuuksiin. Tee yhteistyötä mahdollisuuksien mukaan. Pohdi yhteistyön mahdollisuuksia oman organisaatiosi sisällä sekä sen ulkopuolella. Yhteistyön tavoitteena on välttää päällekkäistä työtä, jakaa vastuualueita ja hyödyntää kunkin vahvuuksia. Yhteistyöverkostojen avulla mediakulttuurin moninaisuus ja muutos tulevat huomioiduksi. Osallistujien sosiaalinen tukiverkosto, kuten huoltajat ja omaiset, voivat myös olla osa yhteistyöverkostoa. Tehkää toiminnastanne läpinäkyvää ja vastavuoroista. Keskustelkaa, jakakaa tietoa ja reflektoikaa muiden kanssa. Luokaa tilaa yhteissuunnittelulle. Mediakasvatusmateriaalien tuottaminen yhteistyöhankkeina on mahdollista ja resurssiviisasta. Hyödynnä yhteistyöverkostoja ja heidän eri kanavia myös viestinnässä, eri kohderyhmien tavoittamiseksi. Kenen kanssa haluaisit tehdä yhteistyötä oman työyhteisösi ulkopuolella yhdenvertaisuuden edistämiseksi? Käytä yhdenvertaisuutta tukevia sisältöjä ja materiaaleja. Selkäytä itsellesi medialukutaidon keskeiset sisällöt. Mitkä ovat keskeiset sisällöt kohderyhmäsi huomioiden? Pohdi eri vaihtoehtoja yhdenvertaisen mediakasvatustoiminnan toteuttamiselle ja valitse niistä tietoisesti sopivimmat. Huomioi sisällöissä uudet, arjessa puhuttavat median ilmiöt. Hyödynnä toiminnan lähtökohtana teemoja, jotka sopivat erilaisille kohderyhmille, esimerkiksi tunne- ja vuorovaikutustaidot tai kestävä kehitys. Käytä monipuolisia ja laadukkaita materiaaleja, jotka tukevat ja edistävät yhdenvertaisuutta ja ovat saavutettavia, motivoivia ja ajankohtaisia. Huomioi, että materiaalit sopivat kohderyhmällesi. Yhtenäinen formaatti tuotoksissa, esimerkiksi valokuva tai sarjakuva, luo pohjan keskustelulle haastavistakin aiheista. Viestinnän avulla tee kohderyhmä tietoiseksi tarjolla olevasta toiminnasta ja materiaaleista. Pohdin vielä lopuksi, miksi sinun mielestäsi yhdenvertaisuuden edistäminen on tärkeää? Mikä edellä mainituista suunnitteluperiaatteista on sinun mielestäsi tärkein? Millaisia vahvuuksia tunnistat työyhteisössäsi osallisuuden edistämiseen? Ketkä ihmiset työyhteisössäsi voivat vaikuttaa osaltaan yhdenvertaisuuden edistämiseen? Kiitos kun kuuntelit. Muista kuunnella myös toinen osa.